Hei vaan kaikille, se on taikuri Riku Pajari täällä taas tänään. Viimeksi opeteltiin ilmapallokoira ja siitä tehtäviä pieniä muunnoksia. Tänään haluaisin opettaa teille yksinkertaisesti helpoimman ilmapallosta väänneltävän asian, jos niinku puhasta ilmapallon täyttämistä ja väittää, että se on mato, niin sitä ei lasketa. Eli merirosvomiekan. Erittäin yksinkertainen ja myös aika hauska. Ja se hauskuus mä demonstroin sen kohta. Otetaan täältä pallo. Täytetään se. Ja tän saa täyttää aika täyteen. Mä jätän yleensä ihan tonne tommosen pienen, mutta sen voi täyttää myös enemmänkin. Mutta tähän mulla on ihan syykin, minkä takia tää on tässä. Joten kohta palataan siihen. Päästetään vähän ilmaa, että se pehmenee pikkasen ja saadaan se pallo siitä. Elikkä merirosvomiekka tosiaan helpoin, mikä mun mielestä ainakin en nyt törmännyt tätä helpompaa ja nopeampaa palloa. Tarvitaan se rystyssuoja vai mikä, miksi sitä kutsutaankaan. Joten otetaan pallo ja taitetaan se suunnilleen tosta, en nyt osaa sanoa kuinka iso se on, mutta semmonen reilu kämmenen kokoinen. Se voi olla isompi, se voi olla pienempi, mutta kuhan se on tässä näin. Sen jälkeen puristetaan molemmat ja pyöräytetään, jolloin me saadaan tämmönen rinkula tänne näin. Tää on vähän niinku näyttää koiran korvilta ja nenukalta. Sitten otetaan tää toinen pää täältä ja tuodaan se tää renkaan lävite. Otetaan kädellä, että ei vie sitä liikaa, jolloin meillä on tässä, te huomaatte, rystyssuoja, miekan, mistä pidetään kiinni. Ja sitten terää, mitä voi vaikka vähän suorentaa, mutta vähän sapelimaisesti, että tämän pitää olla. Ja mikä hauska, että nyt tässä on, kun tämä on täällä, voin sanoa lapselle, että oho, nyt ei tullut ihan täyteen, voitko puhaltaa siihen, jolloin se sitten täyttyy loppuun asti. Ja jos joku ei keksinyt, miten tuo toimii, niin yksinkertaisesti vaan purista täältä, että se ilma menee sitten ihan loppuun asti. Siinä erittäin helppo, erittäin suosittu ilmapallo, miekka, lapset, pojat rakastaa näitä näin, ne sydänpäivän juhlalla ne mättää näitä näin, mättää toisiaan, miekkailevat menemään, ovat vanhempiensa ilona siellä. Jep, todella yksinkertainen, helppo, lisää taas jossain vaiheessa tulevaisuudessa. Joten palataan astialle, se on moro.